ylipäätä neljännestä Mooseksen kirjasta tuolla esille on Israelin kansan vaellus. Tämä kertoo Israelin kansan vaelluksesta kohti luvattua maata. Ja kun he lähestyivät tätä luvattua maata, niin Mooses lähetti sinne 12 ruhtinasta, eli sukukuntien päämiehet, vakoilemaan, että minkälainen tämä maa oli. Ja kun Mooses sitten lähetti heidät, niin hän toivoi tietenkin, että he katsovat, että minkälaista se on ja kuinka hyvin varustettu se on ja niin edelleen, että he osaavat valmistautua, kun he menevät tämän maan sitten omakseen ottamaan. Mutta kun ajatellaan näitä 12 ruhtinasta, heillä oli määrätynlainen ja suurikin vaikutusvalta kansan keskuudessa. Heidän mielipiteitään, puheitaan, kannanottojaan, heitä kuunneltiin ja heitä myös arvostettiin. Ja siksi lähetettiin nämä sukukuntien päämiehet sinne, kun he toivat sitten kansalle terveiset, niin se oli sillä tavoin luotettavilta henkilöiltä piti tämä terveiset tulla ja tieto. Ja myöskin heidän heidän puheelleen annettiin sitten erityinen painoarvo. Kun Mooses lähettää heidät, niin hän sanoo näin. Tämä on 4. Mooseksen kirja 13. luku. Ja vaikka jakeesta 18 eteenpäin. Ja lähettäessään heidät vakoilemaan Kanaanin maata, Mooses sanoi heille, lähtekää nyt etelämaahan ja nouskaa vuoristoon. Ja katselkaa, minkälainen maa on ja minkälainen kansa, joka siinä asuu. Onko se voimakas vai heikko? Onko sitä vähän vai paljon? Ja minkälainen maa on, jossa se asuu? Onko se hyvä vai huono? Ja minkälaiset ne ovat kaupungit ovat, jossa se asuu? Avonaisia, kyliäkö vai varustettuja kaupunkia? Ja minkälaista on maa? Lihavaa vai laihaa, onko siinä puita vai ei. Ja olkaa rohkealla mielellä ja ottakaa mukaan sen maan hedelmiä. Oli näet se aika, jolloin ensimmäiset rypäleet kypsyivät. Tällaiset ohjeet Mooses heille antoi. Ja palaute on sitten seuraavanlainen tässä samassa luvussa ja jakeesta 28 ja 30. Ja he kertoivat hänelle sanoen, me menimme siihen maahan, jonne meidät lähetit, ja se tosiaankin vuotaa maitoa ja vettä, ja tällaisia ovat sen hedelmät. Mutta kansa, joka siinä maassa asuu, on voimallista, ja kaupungit ovat lujasti varustettuja ja hyvin suuria. Näemmepä siellä Anakin jälkeläisiä. Amalekkilaiset asuvat etelämaassa, heittiläiset, jebusilaiset ja amorilaiset asuvat vuoristossa, ja kanadalaiset asuvat merenrannalla Jordanin varsilla. Tällaiset oli terveiset, että siellä oli se maa sellainen kuin Jumala oli heille puhunut. Hyvä maa, maitoa ja vettä, eli hedelmällinen maa. Kun sitten nämä antoivat palautetta, niin he katsoivat, minkälaisia nämä siellä olevat kansat ovat ja kuinka on varustettu kaupunki. Kaupungit, niin he sanoivat tällä tavalla. Sitten luen vielä tästä eteenpäin. Ja Kaleb koitti tyynyttää kansaa napisemasta Moosesta vastaan ja sanoi, menkäämme sittenkin sinne ja ottakaamme se haltuumme, sillä varmasti me voimme sen voittaa. Mutta ne miehet, jotka olivat käyneet hänen kanssaan siellä sanoivat, emme me kykene käymään sen kansan kimppuun, sillä se on meitä voimakkaampi. Niin he saattoivat israelaisten keskuudessa pahan huutoon sen maan, jota olivat olleet vakoilemassa sanoessaan. Se maa, jota olemme kierrelleet ja vakoilleet, on maa, joka syö omat asukkaansa, ja kaikki kansa, jota me siellä näemme, oli kookasta väkeä. Näemmepä siellä jättiläisiäkin, Anakin jättiläisheimon jälkeläisiä, ja me olimme mielestämme kuin heinäsirkkoja, sellaisia me heistäkin olimme. Tällaiset terveiset. Eli
Kun luemme tätä lukua ja tätä kirjaa, huomaamme, että 10 ruhtinasta oli, joka toi sellaiset terveiset, että meillä ei ole mahdollisuuksia mennä tuonne maahan. Tämä kansa on voimakkaampi kuin me. Elikkä heille tuli pelko. He ajattelivat, että tässä ei ole mahdollisuuksia. He katsoivat näihin inhimillisiin mahdollisuuksiin. Ja kuitenkin Jumala oli puhunut heille etukäteen tästä, minkälainen maa oli. Ja se myöskin oli sellaista, kun he menivät katsomaan sitä. Mutta sitten he ajattelivat, että ei he kykene sinne menemään. Oli 2 miestä, Kaalet ja Joosua, jotka sitä vastoin kehoittivat kansaa uskomaan siihen, mitä Jumala oli heille puhunut. Ja kun tämä asia eteni, niin nämä 10 ruhtinasta saivat kansan keskuudessa sen aikaan, että he saivat pahan huutoon sen maan, josta Jumala oli heille puhunut. Elikkä nämä ruhtinaat toivat sellaisen pahan vaikutuksen kansan keskuuteen. Ja näillä puheilla ja näillä esimerkkeillä, mitä he puhuivat tälle kansalle, niin sillä on suuri vaikutus ollut ja kauaskantoiset seuraukset olivat sitten tälle kansalle. Tämä kansa joutui sitten epäuskoon. Kun he ensiksi pelkäsivät. He eivät uskoneet Jumalan sanaa lupauksiin ja hänen mukana oloon ja sanoivat, että lähdetään takaisin Egyptiin. He murehtivat ja itkivät sitä, että miksi he yleensä lähtivätkään tälle matkalle. Ja sitten kävi niin, että Jumalakin heihin vihastui ja sanoi, että niin kuin 40 päivää te vakoilitte, niin 40 vuotta te joudutte kiertelemään täällä sitten erämaassa. Niin lähellä oltiin luvattua maata ja tuli ylimääräisiä 10 vuosia. Epäuskon tähän. Annettiin valtaa sellaisille asioille, jotka pikkuhiljaa veivät tähän epäuskoon pelko ja inhimillisten tällaisten asioiden katsominen, eikä luotettu Jumalan voimaa. Kun me tänä päivänä Jumalan kansana vaellamme täällä ajassa, niin meilläkin voi tulla epäilyjä, jopa pelkoja, kun vaellamme luvattua maata kohti, eli taivasta kohti. Mutta meidän tulee muistaa se Raamatun ilmoitus ja kehoitus, joka on toisessa Timoteus-kirjeessä, 1:7, että Jumala ei ole antanut meille pelkuruutta, vaan minkä? Voiman, rakkauden ja raittiuden hengen. Ja tällä hengellä hän haluaa meitä varustaa täällä, kun me vaellamme, että me joutuisi tällaisten pelkotilojen jälkeen sellaiseen vaikka epäuskon valtaan. Siihen sieluvihollinen haluaa johdatella sitten uskovaakin. Mutta meillä on voima arjen keskellä, eli pyhä henki, joka haluaa varustaa ja vahvistaa meitä, että me tunnemme tuon voiman elämässämme ja hänen johdatuksen. Ja se on suurta Jumalan armoa, kun me rukoilen kuljemme, niin hän pukee meitä voimalla. Nyt ei ole kysymys siitä meidän voimasta, tulla arjen keskellä, vaan Jumalan pyhän hengen voimasta. Ja meillä on rakkaus, jonka pyhä henki haluaa meille myöskin jakaa ja antaa. Ja tätä rakkautta, niin kuin te tiedätte, tämähän ei ole sitä inhimillistä ihmisen rakkautta, vaan Jumalan rakkautta, joka vuodatetaan meihin pyhän hengen kautta. Ja tälläkin hän haluaa meitä varustaa, että me voimme vaikeissa tilanteissa suhtautua kaikella viisaudella ja rakkaudella niihin tilanteisiin, jotka eteen tulee toistenkin ihmisten puolelta. Ja sitten meillä on myöskin tämä raittius, jonka Jumalan henki haluaa meille antaa. Terve, hengellinen elämä. Siihen Jumala haluaa meitä myöskin johdatella ja kasvattaa tässä, kun vaellamme. Että meillä on sellainen terve näkemys tästä uskon elämästä ja vaelluksesta. Mutta kun olen näitä kaikkia ajatellut tänä päivänä, missä elämme ja olemme, niin kyllä meillä on tarvetta uudistua sillä tavoin, että Jumalan pyhä henki voisi meitä vahvistaa voimalla. Ja kun Herra sitten sen antaa, kun olemme rukoilleet,
niin se tuntuu meidän elämässä, henkilökohtaisessa elämässä. Asioita muuttuu paljon. Nimittäin sisimmästä, mistä elämä lähtee, siis sydämestä, niin me näemme asioita eri tavalla sen jälkeen, kun Jumalan pyhä henki aina meitä uudistaa. Se aivan kuin pesee näitä meidän silmälasejamme, taikka sanotaan, kun niin kuin autolla ajetaan ja siihen sitten pissapojasta vettä otetaan siihen tuulilasiin, niin se parantaa näkyvyyttä. Aivan samalla tavoin Jumalan henki haluaa parantaa meidän hengellistä näkyvyyttä. Se vaikuttaa seurakunnan keskuudessa, keskinäisessä kanssakäymisessä. Se vaikuttaa innokkuuteen Jumalan työssä ja niin edelleen. Se muuttaa rukouselämää toisenlaiseksi. Sen takia, että se panee rukouselämässäkin etsimään yhä enemmän Herran kasvoa ja hänen tahtoaan myöskin. Ja nämä hengelliset asiat tulevat sydämen asiaksi. Ne eivät enää ole sellaisia niin sanotusti kaukaisia asioita, vaan sydämen asioita. Ja on myöskin niin, että kun Jumalan henki virvoittaa, niin kun rukoillaan, niin siinä rukouksessa tulee sellainen taisteleva miehi, haluaa viipyä ja voittaa rukouksen kautta näitä asioita. Ja mitä voimakkaammin me tällaisessa rukouksessa olemme ja voitamme, sen enemmän me näemme Jumalan tekoja täällä keskuudessamme ja omassa elämässä. Me tarvitsemme tätä nimenomaan, minä tarvitsen ja me jokainen tarvitsemme täällä tätä asiaa. Että Jumala saisi meitä henkensä kautta vahvistaa ja vuodattaisi oikein armon ja rukouksen hengen. Ja tästä lähtee monet siunaukset sitten eteenpäin ja vyöryvät eteenpäin elämässämme ja me näemme niitä todeksi. Kun sitten oli kulunut se 40 vuotta ja Joosua oli viemässä tätä kansaa luvattuun maahan. Hän oli siinä rajalla ja oli astumassa luvattuun maahan, niin Jumala puhutteli Joosuata. Ja kun luemme tätä Joosuan kirjaa ensimmäistä lukua ja jakeesta 5 tunne jakeeseen 9, niin Jumala rohkaisee monta kertaa Joosuata tällä tavoin, että älä pelkää, ole luja ja rohkea. Sillä hän tiesi, että tämä on sellainen asia, että jos nyt Joosua alkaa peljätä, niin myöskin voi olla, että sen seurauksena se leviää ja koko kansa alkaa peljätä ja joutuu taas epäuskoon näihin Jumalan lupauksiin nähden. Ja siksi tällä tavoin hän rohkaisi sitten Joosuata. Ei kukaan kestä sinun edessäsi kaikkena elinaikanasi. Niin kuin minä olin Mooseksen kanssa, niin minä olen sinunkin kanssasi. Minä en jätä sinua, enkä hylkää sinua. Ole luja ja rohkea, sillä sinä jaat tälle kansalle perinnöksi sen maan, jonka minä olen heidän isillensä vannotulla valalla, olen luvannut antaa heille. Ole vain luja ja aivan rohkea. Noudata tarkoin kaikessa sitä lakia, jonka minun palvelijani Mooses on sinulle antanut. Älä poikkea siitä oikealle, äläkä vasemmalle, että menestyisit missä ikinä kuljettiin. Älköön tämä lain kirja sinun suustasi poistuko, vaan tutkiskele sitä päivät ja yöt, että tarkoin noudattaisit kaikkia, mitä siihen on kirjoitettu. Sillä silloin sinä onnistut teilläsi, ja silloin sinä menestyt. Olenhan minä sinua käskenyt, ole luja ja rohkea, älä säikähdy, äläkä arkaile, sillä Herra sinun Jumalasi on sinun kanssasi, missä ikinä kuljetkin. Monta kertaa oli tämä sana, älä pelkää, ole luja ja rohkea. Ja sitten vielä tässä Jumala puhuttelee Joosuata siinä, että tuo Jumalan sana, se on sellainen, joka tulee olla mukana, että kaikki päivät sinä ja yöt tutkiskelet tarkoin ja noudatat sitä. Samalla tavoin kun me vaellamme, niin Jumala haluaa meitä rohkaista. Samalla tavoin, että älä pelkää, ole luja ja rohkea. Mutta myöskin, että Jumalan sana on meidän arjessamme mukana ja me sydämestämme tutkimme sitä, että mitä se antaa meille ja meidän elämällemme.
Se ei voi olla irrallinen meidän arkipäivän elämästä. Sen tulee olla mukana siinä meidän arjessamme, että me pääsemme eteenpäin ja kohden luvattua maata. Meidän tehtävähän on pitää rohkeasti esillä myöskin Jumalan sanan totuuksia, kun me vaellamme täällä. Tähän on Jumala meidät kutsunut, kun viemme esimerkiksi evankeliumia eteenpäin ja muutenkin näitä Jumalan sanan totuuksia tulee pitää esillä. Kun Paavali oli kahleissa ja vankilassa, todennäköisesti Roomassa, hän kirjoitti filippiläiskirjeen ja siitäkin tulee esille se, että vaikka hänellä oli elämässä vaikeuksia, inhimillisesti ajatellen, ei sellaista mitään hyvää, kun hän oli vankilassa. Siitä huolimatta hän on kiitollinen siitä, että hän voi viedä tätä evankeliumia eteenpäin ja antaa tällä tavoin tämän evankeliumin mennä omalta kohdaltaan näiden ihmisten tietoon. Tänä filippiläiskirjeessä, kun minä sen löydän, niin on kirjoitettu näin. Luetaanpa se täältä. Yksiä. Tällä tavoin, mistä sinä puhuis. Mutta minä tahdon, että te, veljet, tietäisitte, että se, mitä minulle on tapahtunut, on koitunutkin evankeliumin menestykseksi. Niin, että koko henkivartioston ja kaikkien muidenkin tietoon on tullut, että minä olen kahleissa Kristuksen tähden. Ja että useimmat veljistä saaden Herrassa uskallusta minun kahleistani yhä enemmän rohkenemmat pelkäämättä puhua Jumalan sanaa. Eli kaikesta huolimatta he puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa, vaikka Paavali oli vankeudessa ja ne veljet siellä. Heillä oli rohkeutta puhua, koska he pitivät Jumalan sanaa sydämellään ja veivät sitä eteenpäin. Näin tulee meidänkin tehdä, että me jää millään tavoin epäuskon ja pelon valtaan, vaan me voimme kaikella rohkeudella tuoda tässä ajassa esille näitä Raamatun totuuksia. Kun Jumala kansalle on, siis Jumalan kansalle on luvattu maa meillekin, kun tulevaisuudessa ajatellaan, kun me siirrymme tästä ajasta ikuisuuteen. Jeesus sanoo näin, että älä pelkää sinä piskuinen lauma, sillä teidän isänne on nähnyt hyväksi antaa teille valtakunnan. Eräänä päivänä me menemme luvattuun maahan. Meillä on siellä luvattu maa ja valtakunta. Ja tässä sanotaan, että piskuinen lauma. Ei suuri lauma, vaan pieni lauma. Mutta kuitenkin meidän tulee olla kaikella rohkeudella tässä elää ja mennä eteenpäin, eikä antaa minkäänlaisten tällaisten pelkojen ja tämänhetkisten tilanteiden voittaa meidän ajatusmaailmaamme ja sydäntämme. Minun rukoukseni on tänäkin iltana se, että Jumala voisi hengellään minuakin vahvistaa ja meitä kaikkia. Ja kun Jumala vahvistaa, niin kuin minä sanon, niin meidän elämämme muuttuu. Seurakuntaelämä muuttuu, kun me uudistumme Jumalan henkaan. Me emme voi sitä väkisten saada, mutta me voimme rukoilla. Ja kun me rukoilemme, me voimme pyytää, Herra, anna myöskin näitä armolahjoja seurakunnan parhaaksi ja rakentumiseksi. Niitäkin tarvitaan. Me tarvitsemme määrätyllä tavalla, että me koemme ja me myöskin näemme ja me kuulemme, että Jumalan henki aivan kuin uudistaa meidän hengellisen elämän ja yhdessä olemme. Ja kun tällainen Jumalan hengen ilmapiiri on, niin kyllä ihmiset vaistoavat ja tuntevat sen, kun he tulevat tänne. He tuntevat sen siinä, että he tietävät sisimmässään, täällä on jotakin, jota minä olen hakemassa. Kun menin ensimmäisen kerran hengellisen kokoukseen, niin sanotusti, niin kyllä minä sisimmässäni tiesin, että täällä on jotakin erikoista, mitä minulla ei ole. Ja se sai sisäisen jaan. Ja se on Jumalan hengen läsnäolo. Aivan samalla tavoin me tarvitsemme tänne sitä. En tiedä,
millä tavoin ja miten sen Jumala antaa, mutta rukoilemme voimme tänäkin iltana tätä asiaa. Kun ollaan nyt Pielavedellä, onko täällä 5000 asukasta Pielaveden kunnassa? Noin. Niin. Niin. Onko liian paljon? 5000. On vähemmän. No niin, no sanotaan, että noin 5000. Mutta jos ajatellaan tätäkin paikkakuntaa, niin meitä on täällä seurakunnan jäseniä noin 70, no siinä harvassa. Me voimme rukoilla näin, että anna Herra meille herätys. Herätä meitä. Herätä meitä rukoilemaan ja auta meitä voittamaan sieluja taivasten valtakuntaa. Jos tämä seurakunta kasvaisi vaikka 30 henkilöä, se olisi noin 1/3. Nyt tietysti nämä on lukemia, mutta uskon, että Jumalakin haluaa, että seurakunta kasvaa. Sen tähden me voimme sitä rukoilleen pyytää. Se on kaikki on Jumalan työtä ja hänen armoaan, mutta emmekö me haluakin nähdä Jumalan tekoja, että seurakunta kasvaisi. Se tietää sitä, että seurakunnassa alkaa sellainen vaihe, kun uskoon tulevia ihmisiä tulee tänne, tulee ongelmia, tulee monenlaista selvitettävää, tulee lisää työtä saarnaille, vanhemmistolle, koko seurakunnalle. Täytyy pitää yhteyttä, täytyy huolehtia heistä. Kaikkea tätä se tietää. Se on vaivannäköä myöskin. Mutta jos me olemme sillä mielellä, niin me voimme iloita myöskin siitä, että on tullut taivasten valtakuntaan meidänkin seurakunnan kautta lisäjoukkoa. Koskaan herätys ei tule sillä tavoin, että siitä ei olisi vaivan näköä seurakunta. Totta kai, kun meille syntyy esimerkiksi luonnollisestikin lapsia, siinä on vaivan näköä alkuun, pienen vauvan ja lapsen kasvattamiseen ja niin edelleen. Aivan samoin on hengellisessä mielessäkin. Se on sitä. Mutta tätä me voimme rukoilla ja pyytää, sitä vartenhan me täällä elämme ja työtä teemme. No niin, käydäänpä tässä nyt rukoukseen sitten. Onko teillä sitten muita rukousaiheita?